Nissosella. Rangaistuskärsi numero 26. Aasta Voima, rangaistus syy hyvätäminen. Ja Ipeten kohdalla rangaistuskärsi numero 29. Ikkonen Mirja ja syy vammaisuus. Thank you.
Let's go.
Thank you.
Thank you.
siis IPK rangaistus, rangaistuksen syy, puutuminen, päämäärä 35 ja rangaistuksen kärsi IPK numero 24 Räsänen Juho.
Thank you.
kaksi nolla tai 15 rannasta. Tässä 25-25 rangaistuksella lisäksi rangaistukset kärsivät tuolla 10 Hilmen Joosefi ja rangaistuksen syy poistamaan. Thank you.
ajassa 26.45 viiskoksen rangaistus. Rangaistus syy väkivaltaisuus ja kärsii traumaryhmäksen Raahkonen.
Thank you.
Ajassa 34.14 viiskosten rangaistus. Rangaistuksen kärsii Rainer Ylisi, mutta joo, ja rangaistuksen syy korkeamaan.
sinne Twitteriin.
se rangaistu. Rangaistus on korkeammalle ja rangaistus kärsii 18 kumpulaan. Asennetta nyt! Räväkästi! Thank you.
Thank you.
Santa Claus. Saatamasta ylivoimaa kummallakin, että miten voi olla peli kaksi. Yeah.
Mennään tehdä!
Ajassa 5:53
Thank you.